Kesäkuu vuonna 86. Meidän Sierra oli melkein uus. Faija tankkas, mutsi pakkasi eväitä. Mä istuin jo takapenkillä, hymy korvissa vöihin köytettynä. Dingo lauloi nahkatakkista tyttöä. Ukki kertoi jatkosodasta, siitä alikersantti-rokasta. En mä tuolloin mistään tajunnut, nautin vain lomasta. 15, tyttö vailla suuntaa. Pikkupäissään jossain maailmalla taas luuraa. Äiti sängyllä tuijottaa sen kännykkää. Sydän lyö kun jossain sireeni taas huutaa. 0-0, ei löydä enää askeltaan. Ei me kauaa, tyttö himaa käsi varsil kannetaan. Kruunu, rikki, poikki, filmi. Pikku prinsessa makaa silmät kiinni. Ongelmat on vuori kun katsoo niitä pienenä. Niin suuri ettei niiden yli tietä nää. Sammutin mun pään pahalta mieleltä. Äiti valvo mun vierellä. Huomiosta, mun ei tarvi sitä peittää. Kaunista on olla vapaa sekä riepas. Liian moni täällä on itselleenkin vieras. En tarvi sormuksia, vinkkejä, unelmia. Ota musta tiukasti kiinni. Aamu, katsoo peilistä mua sama haamu. Viikonloppu on silmien alla. Uskoin taas tosi rakkauteen. Satakieli, soitto ääneksi jäi, teki mieli. Osa maksulla paiskata seinään, koko kaupunki nukkeineen. Otsa ikkuna ruutuun liimaantuu, sama radio hiljaisuus laskeutuu. Mitä ikinä ootan, se ei tuu. Hei, älä turhaa jää seinän viertä kulkemaan. Kutsuttuna juhliin, kynnykselle seisomaan. Jos katsoa sä voisit, niin kuin minä katson sua. Sun ei koskaan enää tarvitsisi piiloutua. Anna minun nähdä sun kasvosi, nähdä kuinka valosi loistaa. Anna minun kuulla sun äänesi, kuulla kuinka ilosi soi. Anna sateen huutoa surusi, anna tuulen helmoja nostaa. Tänään on tullut sun päiväsi, nyt on sinun vuorosi loistaa.